Ymmärtääkö Sini, miten tehdään sillä? Hyvä! Katos, ymmärtää hyvin. Joo! Noniin. Kato, se nostaa sinut. Äiti, mä menen nyt. Mä tulen kohta takaisin. Tosi hyvin. Kato, mitä äkkiä se oppii. Yhdessä päivässä. Ota seuraava. Sini, täällä. Sini, ota pois. Nosta pois. Hyvä. Siellä on karkki. Hyvä. Seuraava. Tossa, kato, Sini. Kato seuraava. Sini tässä. Sini. Sini. Tossa. Nosta. Nosta. Hyvä. Siku lapit äkkiä ton leikin. Ota seuraava. Nosta. Nosta. Hyvä. Siellä on namu. Sitten 2 vielä jäljellä. Nosta. Tossa. Ota vaan seuraava. Sinne ota. Ota vaan. Tossa. Ota. Tossa. Ota. Siinä. Ota. Hyvä. Siellä opit kuule äkkiä. Tossa. Seuraava. Viimeinen. Sinne. Sinne. Viimeinen. Nosta. Nosta. Hyvä tyttö. Herra Jumala, pyhes.